Hello. Tänään ajattelin kokeilla pitkästä aikaa kommentoida suomeksi. Toki tässä pitäisi ekana selvittää, että mistä vaihdetaan kieli. Onko ne täkejä? Vai mitä ne on? Mitkä kertoo Twitchissä, että millä kielellä tätä peliä nyt pelataan. Peli lähtee päälle tästä. Mulla on kädessä patteria ja jäitä, koska omistamme nyt jääkaapeni, jossa on jääpalakone. Ai että. En ole käsittääkseni ennen ottanut patterin jäätä. Mutta nyt kun mahdollisuus on, niin miksei. Mikä helvetiä nyt oli? Tyhjennetään ilmoitukset. Oho. Toimi. Nyt toimi. Ohjain toimii. Kontinuetaan ja sen jälkeen haluan nähdä, että vielä, oho, nyt on se vaara, että seison tuon jätkän eessä. Juuri kun palaan peliin, niin painan hiiressä nappia, jolla aktivoin tämän ikkunan, ja se hiiren aktivointinappi on sama kuin lyöntinappi, jolloin se sattuisi lyömään tuota sipuliritaria ja kaos olisi valmis. Mutta nytten lähetyksen hallinta ilmeisesti on se juttu, missä pystyn ehkä jopa kontrolloimaan näitä täkejä. Live, rento selviytyminen. Miten vaihdetaan täkejä? Miten laitan kieleksi suomi? Tee leike. No ei, vaan joo. Jos jostain keksisin vain sen, että saisin tähän täkin. Laitetaan tuohon, että hello finska talande. Mulla ei ole mitään hajua, mistä ne on tulleet nuo täkit tähän lähetykseen. Jos menen opsia OBS:ää katsomaan, täällä on Edit Your Stream. Täällä voi kyllä kontrolloida joitakin täkejä, Twitch-täkejä, mutta ei täällä mitään kieltä ole, se jostakin vieräsee tuohon tyhjästä tuon English. En ole mitään kieltä käsittääkseni valinnut, vai olenko? Sepä tässä onkin, että kun en tiedä. Ainakaan täällä ei mitään siihen liittyvää takia ole. Users in chat, täällä on Jokke. Miten Jokke on hereillä tähän aikaan? Ihme homma. Mä haluaisin laittaa tähän täkin. Mutta mistä helvetistä nämä tulee nämä täkit? Luulista sivu, jonka nimi on lähetyksen hallinta, niin voisi olla aivan semmonen ok paikka hallita täkejä. Mutta ei tässä tapauksessa. Jaha, vai pitää mennä nukkumaan? Se on kyllä totta. Itselläkin on kohtuuaikainen herätys. Jos kaikki on hyvin huomannut ja pääsevät kotiin, niin pitää siivoilla täällä ja tehdä vähän muutakin valmistelua. Mutta nyt tulin tänne kikkailemaan näiden täkien kanssa, jota en pysty näköjään kontrolloimaan millä. Ei.
Täällä ei vaan oo nyt mitään. Mulla on semmonen muistikuva, että pari vuotta sitten olen nähnyt jossain. Me ei vaan tiedä, onko se täällä Twitchin asetuksissa, vai onko se sen lähetyksen asetuksissa, vai missä helvetissä se voisi olla se mahdollisuus edes kontrolloida näitä täkejä. Mutta jotenkin tuntuu hullulta, että en pystyisi mitenkään valitsemaan, että hei, tämä onkin suomenkielinen striimi tällä kertaa. No sanoppa, aika jännä. Toivottavasti huomenna tulevat. Tai että saan ottaa kyytiin. Hirveänä niin kuin ihmisiä tuolla Dark Soulsin maailmassa. Ei, piru. Millä avainsolla käyttäjät löytävät kanavan? Onpa hiljaista, sanovat täällä. No on varmaan hiljaista, koska. I'd like to know how to change the tags for this stream, but I have no idea. Joo, aika lämmin. Verrattain lämmin on tietenkin katsottunut parinkymmenen asteeseen pakkasta. Tämä nyt häiritsee minua valtavasti, että vaitiinko saan jonkun idean, että ei, puhunpa suomea, niin missään ne pystyisi säätämään suomeksi kieltä. Passeli. Teleike. Muokkaa lähetystietoja. Täällä. Oh my god, se hetkinen. Englanti. Tuota ei saa millään pois. Hai avainsana ja se ottaa mulle ensimmäisenä juutalainen. En ymmärrä. Laitoin tänne, että Suomi. Mutta eikö tuossa? Ahaa. Lähetyskieli. Suomi. Valmis. Päivitä tiedot ja olisiko se siinä? Eli tuossa on, kieli on suomea, tuolla on jostain sitä englanti nytten, saavutusten metsästäminen, kaikki on ok ja jes, ei ollut yhtään hankala, tää oli aivan helvetin hankala. Mutta onneksi nyt teimme sen ja saadaan tuosta vielä Mun kanava pyölle. Nice. Sitten siirrytään tuohon ikkunaan, katsotaan mikä on meidän volyymi. Oho. Noin, ja vielä katsoa Dark Soulsin äänet, jotka olen laskenut todella alas. Noin, ja hello. Noniin. Ei mennytkään säätämiseen kuin 2 tuntia. No ihan 2 tuntia, mutta aivan nokka. Kellot soivat kaukaisuudessa. Sehän ei haittaa. Se on hyvä vain. Ihmisillä menee mukavasti. Mulla on bottomless boxi. Nyt vois kyllä aloittaa tällä, että laittaa
kaikki minun tuplakamat tänne. Onko näin pikanappäämme? Change. Storage. Where? Okei. Okay. Kuulostaa hyvältä. Longsword. Kuinka monta longswordia ihminen tarvitsee? Tarpeeksi monta. Tätä on helvetin helppo lukea tätä valikko. Tai sitten ei. Noitakaan ei tarvita ehkä yksi. Joo, sanoppa Jouni, että ei se onnistu kyllä joskus vieläkään kerralla, mutta nyt olen vanhanne roja. Unohan ehkä kuitenkin kahdessa päivässä, että mitenkäs niitä oikeasti siirrettiinkään. En tiedä, miksi me kantaisin yhtään Cracked Round Shieldia mukana, mutta kannetaan nyt yhtä kuitenkin muodon vuoksi. Kaikkea pitää kantaa yksi kappale. Sitten luulisin, että mulla on helvetinmoisia duplikaatteja jostakin kamoista. Esimerkiksi Hollow helmejä. Mitähän näyttää olevan mua perkeleistä. Armoreita. Voi herran tähän. Kuinka monta Hollow Soulier helmiä mulla on mukana. Armorinkin me laitoimme sinne. Silverkamat on semmoista, mitkä sain eilen. Enkä ole vielä näitä testannut, ne voisi olla aivan mukavia. Ringejäkin alkaa olleen aivan nättilejä. Mutta nyt vilastaanpa pikaisesti, että tyhjenikö nämä oikeasti. Mennään vaikka tuohon kypärän valikkoon, koska sieltä lähti duplikaatteja aika saatanasti. No nyt tämä alkaa olla niin kohtuu hyvässä jamassa. On. Jaha, vaimokas sanoo, että ei tuu uni. No ei se varmasti tulee uni. Tyly sairaalassa olla. Mutta huomenna toivottavasti, jos pääsis takaisin, niin kyllä olisi kiva. Noni. Ei siellä pysty kyllä lepäilemään. Siellä oli helvetin kuuma patteri siinä huoneessa, missä oltiin. Ja sitten ilmastointi puhalsi aivan täysiä, että se on vähän semmoinen resurssit hyvään käyttöön, kun toinen puhaltaa kylmää ja toinen yrittää lämmittää samaan aikaan. Joo, mutta nyt hommahan nimi oli se, että eilen saatiin mahdollisuus varpata. Ja Lord Vesselihän. Se käytiin siellä sen random madon suussa ja mentiin alamaailmaan ja se sanoi, että hei, 4 bossia pitäisi tappaa. Ja tiedän, että Anor London, kun helvetti tuonne siinä maan alle sille kummituspaikkaan pitäisi ainakin mennä. Miksi mulla on Coldfire Racing käytössä? En tiedä, miksi mulla on 11 estusta. Eikö niitä pitäisi olla 10? Miksi kaikki on niin epämääräistä? Joo, en tiedä. Kemillä on ehkä vain liikaa rahaa, niillä on niitä sellumiljoonia siellä, niin niillä on varaa lämmittää ja viilentää. Joku ukkeli tuli minun taakse. Minä näin sinut. Siellä se on. Boom. Otappa nuijasta. Mitäs täällä on? Ei täällä ole mitään. Tuo yksi jätkä yrittää täällä tulla ylös. Pitäisikö sitä auttaa? Ei sillä ole. Mennään vaan mukavasti. Jaa, op, rotta. Rottien vittumaisin juttu on se, että ne saattaa myrkyttää sinne. Myrkyttyminen ei ole kivaa. Hetkinen. Tuo ovi ei auke tältä puolelta. No mä lähden nyt tänne juoksentelemaan, mutta suunnitelmahan olisi mennä ihan pikkumatka tätä Undeadburgia eteenpäin. Kun mennään Undeadburgia eteenpäin. Hoplaa. Siinä sulle. Ja sulle kans. Me päästään kohta siihen seuraavaan bonfireen. Sillä seuraavalta bonfireilta me päästään vyöstään teleporttaa, ei teleporttamaan, mutta nousemaan sille sillalle, missä asuu lohari.
Ja se homma, yksi juttu, mikä voitaisiin tehdä, olisi juosta sen loharin ohi. Boom. Ja loharin takanahan on sitten tuo bonfire. Bonfire, jota en ole koskaan käyttänyt. Sanotaanpa tuolle Kultsille, että tuu mun striimiin. Striimiä. Kattoon. Tuu kattoon, kun kärpänen tapettiin. Tuossahan nuo tikkaat on. Mä oon hymän formissa. Niin, kärpänen sen taisi sanoa. Hetkinen. Että mä pääsen sen... tänne. Elikkä tuo on hyvin vittumainen tuo lohari. Se haluaa sylkää tulta. Boom. Siellä tulee vähän tulta. Jaa, tulee lisää tulta. Mutta tässä on turva. Me on yrittänyt saada tuota ihmeen loharia tänne alas. Se alkaa aina vaan sylkemään tulta, mutta sitten kuulin huhun, että jos seisoo tässä, just tässä tolpalla, niin lopulta se singahtaa tänne. Toivotaan. Odotetaan hetki. Tuleeko lohari? Tulee. Kyllä. Se vittu tuntuu, että voi vittu mikä jätkä. Ja tadaa. Ohitin loharin. Olen takas Undead Parishissa. Tuolla se kypsyttää tuota paikkaa. Tadaa. Uusi bonfire on avattu. Yeah. Ei ollut homma eikä mikään, piti vaan lukea ohjeet netistä yllättäen, että missä helvetin kohdassa pitää seisoa. Tuolla jätkällä joku ota purana. Hei, Soler! Vanha kaverini. Joo, vaimoke sanoo, että se ei muista Twitch-tilinsä tunnusta. Hänellä on siis Twitch-tilin tunnus ainoastaan sen takia, että pääsee katsomaan tätä minun striimielämääni. Niin se ei pysty kirjoittamaan mitään tuonne. Luulisin, että sen saa jotenkin palautettua sen tilin käyttöön. Mutta puhutaanpa nytten tälle aurinkopojalle. Päivää. I was just pondering about my poor fortune. Joo, Jounikin sanoo, että kyllähän salasanan saa resetoitua. Nor in Twilight Blight Town. Where else might my son be? Lost Isley? Or the Tomb of the Grave? Tämä. But I cannot give up. I became undead. Soleerin juttu on todella surullinen ja aivan järkyttävän pitkä keissi. As a blind fool without reason. Well, Saamu väittää, että sähköpostikin väärä. No silloin on kyllä ongelmia. Mutta joo, se, että voi tehdä tämän koko Solerin questlinen, niin siinä on todella paljon hommia ja en usko, että kovin moni pystyisi tekemään sen vahingossa ensimmäisellä yrittämällä ilman, että Soler menettää järkensä. Siinä on siis se vaara, että se tuossa metsästyksestä, että se yrittää löytää sen aurinkonsa, niin todennäköisesti menettää järkensä, jos ei onnistu tekemään oikeita asioita. Tämä jätkä on jonkun uskonnon kannattaja, jossa rukoillaan tuohon suuntaan. Muutkin puhuvat Solerille. Se on todella innoissaan tuosta auringosta ja sillä on helvetin hieno tuo ikoni tai tuo se, mitä se on piirtänyt itse tuohon rintaansa.
mutta joo. Haluaisin ehkä tehdä semmoisen runin, missä Soler säilyttää järkensä. Täällä on muuten tämä, millä saa avattua pit tai paljon oikovan oikopolun. Tästä kun tämä aukaistaan, niin tadaa, päästäänkin tänne ja sinne ja tuonne. Hei! Me ollaan muuten kohdassa, missä tästä kun mennään ylös, niin on tuo musta ritari. Niitähän me ollaan yksi voitettu. Hetkinen, joo, yksi vain voitettu ja siltä sattuu tippumaan tämä Black Knight Halberd. Todella legendaarinen ase. Päästä vaikka koko pelin läpi sillä. Ja täällä olisi tuommoinen, jolla on miekka. Se vihaa minua selvästi. Otetaanpa se tänne, jos se tulisi mukaan. Tulepas tänne, poika, niin tarjotaan sulle leipää. Haluan ehkä pikkusen tilavamman paikan tapella tuota koljettia vastaan. Onko tämä kierreporras? Kunhan se vain seuraisi minua. Aivan järkyttävä kamerakulma. Ja onks tulos? Toivotaan. Täällä voisi ehkä niinku kuvitella tekemässä jotakin. Tuuks? Tuukko ne? Tule, tule. Se on kyllä helvetin hieno to... Se armor! Tule! Siitä se on tulos. Tule, tule. Tse, poika. Katsotaanpa, että... Siis tuo minun aseen teho. Kaksi normaalia lyöntiä ilmeisesti riittää. Joo. Siis... Ai nyt mie sais... Sain tuon Black Knight Greatswordinkin random droppina. Ei helvetti, mikä munkki. Siitä en toki tiedä, että onko se niin ylivoimainen ase, mutta sekin on rare droppi. Tuommoiselta miekkaa käyttävältä Black Knightilta, niin... Nyt mulla on sitten kaksi Black Knightia asetta. Siinä se on. Joo, 220 oletusteho. Mitäs ne vaatimukset on? Skeilaa strengthillä, P:llä jo. Ja joskus näissäkö... Laitat näihin niitä plussia, että sitten että vaikka plus 10, niin saattaa vielä muuttaa se skeilaus jopa A-han. En muista, oliko jopa S-skeilaus mahdollista. Suottaapi olla. Mutta 14 painaa tämä ase. Mitäs siitä sanotaan? Se on trustiase. Tuik tuik, tökkiminen. Black Knights, Lars Motion. Pitäisikö tätä käyttää päällä? No pitää meillä katsoa movesetti perskulle, kun saadaan tämmönen. Katsotaanpa movesetti. Nyt tänne heikko lyönti yhdellä käellä. Tuommoinen sivuttainen, entäpä raskas lyönti yhdellä käellä. No saakeli minkälainen. Tämä täytyy kokeilla kyllä vihollisessa. Tulkaapa tänne. Tulkaapa pojat. Sieltä tulee joku raskas lyönti. Ei väisti. Tämä on aivan järkyttävän pitkä animaatio. No se kaatu. Eihän ne pysty millään blokkaamaan tätä. 73 lähtee, vaikka tuo pettää kilve ylhäällä. Nyt puhutaan raskaasta aseesta. Huhhuh. Tämä 440 lähti sillä raskaalla lyönnillä. Katsotaan vielä two-handed setti. Elikkä tuo on heikko lyönti. Niin sanottu heikko. Helvetti, mikä metasu. Tulkaa tänne, mä haluan testata tätä miekkaa teihin. Sinä siellä. Eihän tämä... 498 aivan järkyttävä. Ja tämä on täysin upgradeaamaton. Voi veljet, sanon mua. juokse, poika, juokse. Vaimoke kysyy, että mikä hänen käyttäjätunnuksensa on. Muistanko sellaista? Joo, ottaa tosiaan hetken, että saa lyönnin tehtyä. Tuolla kun menisi bossin läpi, niin tuntuu, että ei olisi ihan helppoa. Minusta tuntuu, että jostain voisin jopa nähdä sen vaimokkeeni tuon tunnuksen. Katsotaanpa hetkinen tuosta tapahtuman listasta. Se on yksi varmaan ekoja. Ensimmäisiä tilaajiani. Niin... No okei, okay, ei se näytä niin pitkälle sitä tapahtumalistaa. Paitsi.
tuolta tekijän ohjauspaneelista. Täällä oli nimittäin kohta, jossa on seuraajaluettelo. Sen pitäisi olla aika nerokas siihen tarkoitukseen. Elikkä... Sanotaanpa se näin nimittäin täältä, että mikä se on. Joo. No niin. Välitin senkin tiedon. Hän ei muistanut näköjään ollenkaan, että nimi oli se, mikä se oli. Ei olisi arvannut omaa käyttäjätunnusta. Se on silloin hyvä käyttäjätunnus, jos siitä ei ole mitään muistijälkeä. Ja nyt me unohdin, että mikä minun hieno ase olikaan. Sehän pitäisi näkyä, että oliko se plus-ase. Schweihänder oli tuossa. No miksi se olisi silmä? Tuossa, Black Knight Halberd. Ja Halberdiinhän me tarvitaan siihen tarvitaan Twinkling Titanite, ja mulla on muistijälki siitä, että Twinklingia pystyy jopa farmaamaan, kun menee tuonne yhteen. Olikohan se Seed the Scale sinne tuo kirjasto, missä hän pitää majansa, niin siellä on sitten se Crystal Cave muistaakseni sen jälkeen, ja jossain siellä Crystal Cavein läheisyydessä on sitten paikka, ja tämä vanhittaa yhdenkään lyönnillä näitä ritaareita, mitkä oli ennen mulle todella ongelma. Sinä siinä, älä pompi. Mikäs tämä? Oho, noin tolppa. Boom. Hei. Titanite Shard. No, sitä voi tarvita vielä johonkin, jos me halutaan joku kökkaa se päivittää tässä. Tai kökkaa se. Kuulin esimerkiksi, että se mikä saatiin noilta... Ketäs oli ne kaksi bossia juurikin tämän viereisen talon katolla? Niitä lentäviä patsaita, karkoilejahan ne taisi olla, niin sain niiltä droppina sen jonkun karkoil Halberdin, niin väittävät, että se on... Jaha, sinnehän tuli uusi katsoja, Lellu 8, hyvää huomenta. Ei, se oli vain siitä kiinni näköjään, että täytyy muistaa oma tunnus. Siitä se monesti on kiinni. Itse asiassa se on aina sitäkin, jos ei muista tunnusta, niin helvetin hankala kirja tuo mihinkään. Ei saatana, tuolla Nemo hajotti jotakin ja Nemi tuli kurkkimaan, että mitä vittua hajos. No, pitää katsoa jossain vaiheessa. No niin. Voidaan käydä moikkaamassa Andrea. Andrehän on meidän vasittu seppä. Hello, Andre. Mähän haluaisin ostaa sulta Twinklingia, mutta sä et myy sitä. Sitten tarttaan tuo... kuulosti joltakin metalliselta. Semmoiselta peltiseltä reminältä. Jotain sen tyylistä varmaan tiputti tuolla, se kuului kodinhoitohuoneesta. Reinforce. Can I reinforce mitään? Tuotahan me halutaan reinforcea, mutta ei ole yhtään twinklingiä. Nyt ne laukkoo tuossa aivan onessaan. Kissat siis ees takas. Katsotaanko mulla yhtään soul item. Mä tarvitsin 12 000 sielua. Large soul. Ei riitä mihinkään. Syvään se kuitenkin. Jep. Moi pirun. Tarvitsen 12 tonnia vielä. Ei helvetti, mulla on mitään paikkaa, mistä äkkiä tämmöstä 12 tonnia teleportataan johonkin. Eikä teleportata. Me mennään takas siihen. Piru, oliko se teleporttipaikka? Katsotaan.
Elikkä Sunlight Altar. Olisiko se tämmönen? Onko tämä nyt se paikka, missä just tavattiin se nohikäärmeen jalan takana? Jep, tää on juurikin se. Eli nyt lohari liikkeelle. Mites me saadaan lohari liikkeelle? Hei lohari. Eihän tässä ole mitään järkeä. Miten mä kävelen? Kuka täällä? Ai tuohon otti kiinni. No helvetti. Ei, onko se lohareis täällä? Hei, se lohari on muuttanut pois nyt, kun mulla on tämä auki. Jaa, se on semmonen mekaniikka. Katoin jonkun listan niin parhaista aseista koko tässä Dark Soulsissa. Niin se yksi parhaista miekoista oli se, minkä jos huomasitte, niin poimin semmoisen aseen kuin nimeltään Claymore. Tajusin sen juuri äsken. Eli tämä, katsotaan mitä siinä on, eli se on C ja C. Mutta tämä on kuulemma, vaikka tämä on ihan tämmöinen miekka, jonka voisi poimia heti tässä alussa, niin tämä on todella, todella hyvä movesetti. Ja kuulemma ihan oikeasti niin kuin pelin parhaita aseita. Todella hyvän näköisiä lyöntejä kyllä. Tuollainen sivuttaislyönti heikko hylkälle ja pisto on aina hyvä. Aivan hauska, mikä pitää testata. Pisto. Oi saatelo! Se lohari on täällä! Jeesus! Se toimikin näin! Oi vittu! Joo, oli se täällä. Se oli vain vaanimassa. Voi perkele. Oli käy huonosti. Onneksi satuin olemaan juuri tuon reijän kohdalla. Elikkä Black Knightin halberi takas käyttöön. Jaa. Mun pitäisi pystyä juoksemaan tuonne. Pystyykö sinne vain juoksemaan? Myö en tiedä. Lähdetään yrittää. Otetaan ainakin heltti täyteen. Ja toivon mukaan tämä onnistuu. Juokse, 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 juokse. Tuleeko tuli takaumukseen? Ehei. Ehei mitään hätää. Kaikki meni aivan strömsöitussi. Ja nyt me saadaan tämä ovi auki. Basement key. Avain, jonka sain joskus aika monta tuntia sitten peliajallisesti. Mutta tämä avaa meille aivan uuden paikan. Edelleenkään en muistako tiedä. B-pohjassa ei liu, A-pohjassa ei liu. Tuosta lyö. Ei liu. En tiedä mistä liuku. Jostakin se liuku. Olen nähnyt videota, missä ihmiset liuku. Mutta se ei mulla onnistu. Good luck ja 2000 arvostelu. Mikäs tämä on? Where am I? What? Aukasin oikopolun. Todella hyvän oikopolun itse asiassa. Koska tuossa vieressä on suoraan bonfire. Boom, a double shot. Elikkä tuossa huoneessa, mikä näkyy tuossa edessä, niin siellä on bonfire. Ja nyt pystyn suoraan kävelemään siltä bonfirelta tänne. Joka meinaa, ettei mun tarvitse kiertää enää tuolta lohikäärmeen kautta. Sen voisi tietenkin sen lohikäärmeenkin nyt nuijia. Houkuttelisin sen siihen maahan ja oikeasti haistaa sen taistelun. Uskoisin, että se olisi aivan tehtävissä näillä asestuksilla. Hop, mikäs koirajuttu tämä oli? Hei, hei, hei.
koiria tulee. Koiri tulee joka puolelta. Hei, come on. Tämän täytyy saa hajalle. No, täytyy saa, mutta ei saa. Olisi voinut saa. Tämä täytyy saa hajalle. Kyllä, kiitos. Pidetään shieldi ylhäällä ja... Ja... Mitä vittu? Hei! Mitä tapahtuu? Mitä helvettiä? Joku tyyppi roikkuu niskassa. Mikä vitun liike tuo oli? Aina voi jotakin ninja-akrobaatteja. Näillä ei ole kyllä defensää yhtään. 500 menettää tuosta normaalista liikkeestä. Huhhuh. Ahaa. Mailbreaker, taas uusi ase. Kuulostaa oikeasti niinku... jännältä. Jonkun breakeri, mutta tässä on käsittääkseni kaksi suuntaa, mihin pystyn menemään. Joten... me voitais katsoa, mitä täällä suunnassa on. Here. Okei. Okay. Please let me out of here. Okay. Somebody help me. Unlock the door. No kyllähän mä... I'm finished. Kyllä. How did this ever happen? Painan mä avata sen. Mullahan on avainki. Residence key. Hello. Sulla on taikurin sauva käes. Päivä. You opened the door for me. Thank you. I'm saved. I thought I might never escape. I am Griggs of Vinheim, the sorcerer of the school. I am much obliged for your assistance. Thanks to you, I may now resume my travels. Jotenkin tuntuu, että tuolla jätkellä on aika onnetonta taikuutta. Sillä on tuommoinen helvetin keppi ja väittää olevansa taikuri vielä. Kaiken hyvän lisäksi, niin kai se saa puu oven hajalle sille. Besides, I have an important task at hand. Jees, puhu mulle. Oh, hello. I'm fine. I have my sorcery. Besides, I have an... Elikkä sä aiot mennä Firelink Shrineen. Mikäpä siinä? Oh, hello. Yritin ottaa tuo esineen. Sorcerer-kamat. Ja vielä joku taikasauva. Sillä ei ollut mitään muuta kuin luppuaikaa tuolla huoneessa jumittuna, niin miksi se voinut esimerkiksi tuolta ruumilta ottaa aarteita pois. Be wary of fire. Joo, mä tiedän sen, että nuo käy kipeää nuo. Muuten näiden vihollisten, näiden perusjampujen, nuo iskut ei ole lähellekään pahoja, mutta jos niissä on tuli mukana, niin homma on huomattavasti vaarallisempaa. Wow, pojat! Noin. Se ei aukee. Yksi saa poissa. Vielä yksi poissa. Ei! Sori. Onneksi pois on niin korkea, että... Yes, you did. Miekin tein sen. Tämä on oikeastaan heltti korkealla. Tuossakin näki hyvän poisen edun. Tuo hyökkäsi minua kohti. Ja silti minun lyönti meni perille. Se ei saanut keskeyttää sitä sillä omalla lyönnillään, koska voi se on korkea. Kissa tulee tänne. No niin, hyvä, että käytiin tuo, koska se selvästikin oli vaan tuommoinen kiertotie, joka on tuommoinen Twin Humanityin. Mulla on käsittääkseni aika monta Twin Humanityä tällä hetkellä taskussa. Ja jos jatkan sitä, mikä se olikaan, näkyvyys täällä, Chaos Servant Covenantin tekemistä, niin sille hämähäkkinaiselle pitää lahjoittaa aika helvetin monta humanityä, että pääsee siinä Covenantissa eri tasoille. Ja se eri tasot antaa sulle jotakin bonuksia. Hei, bleed! Tulee kohta. Onko tuo bleed, mitä tuo on tekemässä varmaan? Mikäs tää on? Hei! Kuulin laukkaavan äänen ja koirahan se siellä.
buffe. Ahaa. Täysiä settejä. Black Leather kamat ja Thief Mask. Olisikohan Thief Mask kovan näköinen? Minkälainen vointi lellulla on? Onkohan lellulinjoilla? Oman tietämykseni mukaan aivan ok. Jos ei ole enää linjoilla ja voi vastata itse. Mitä nyt vaikea nukkua tai nukahtaa? I can take this. Tämä saattaa olla... Katsotaanpa, mihin piruun tästä päästä. Voidaan mennä eteenpäin, mutta... Jos se nyt ole ihan väärässä, niin tämän oven takana on bossi. Katsotaanpa, että voiko tähän bossiin kutsua kaverita, koska olen käsittääkseni ihmismuodossa. Ihmismuodossa ja... Boom, sinä siinä. Et päässyt yllättämään ja sulla on joku juttu, minkä aiot heittää minun pahki. Jotenkin tuntuu, että jos voisikin kutsua apurin, niin se ei olisi näin kaukana. Mikäs oli tämä? Se on lukossa. Mitä helvettiä, mulla on nuoli jalassa. Kantapäässä oli nuoli, mutta eihän se hiastunut minun. Okei, no nyt näyttää siltä, että täällä ei ole ketään, jota voi kutsua apuun taisteluun. Boom. No on yllättävän pitkiä käytäviä joka puolelle kasvaa. No. Missäs myö nyt ollaan? Ei ollut Arrow to the Niikas, oli Arrow to the Kantapää. Akilles. Hei! Mepä tiedetään, missä nyt ollaan. Tämähän on Firelink Shrine. Eli meillä on suora väylä. Firelink Shrine. Kissat sekoilee. Nemo vaan ja Nemi pyörittää jotakin pyyhekkumia tuolla lattialla. Perus. Ahaa, mitä mies? You are a... puhuttava NPC. Yes. No, kun on huumedealeri. Joku random mummo viemärissä sanoi, että se tarvitsee mun sielut. Joten se ei kuulosta ystävällismieliseltä. Ehkä ostetaan silti jotakin. Transient kurse maksaa aivan saatanasti ja niitä tarvitaan, kun mennään sinne kummituskylään, koska se on ainoa keino, miten me pystytään lyömään kummituksia, kuten tuossa lukeekin. Allows engagement with ghosts. Jos tuota ei ole käytössä, niin kummituksia lyödessä se menee yllättäen vain läpi. Mutta tuo kun on aktiivisena, niin sinun miekka oikeasti toimii. Tai mikä ikinä onkin aseese. Voit tehdä kummitukselle kuitenkin jotain. Elikkä tämä on se tyyppi, jolta niitä pystyy ostamaan oikeasti. Tältä pystyy ostamaan jopa humanityä. Elikkä jossain vaiheessa, jos sieluja olisi kulutettavaksi asti, niin... 5 000 yksi humanity. Mutta humanityä pystyy myös farmaamaan pääasiassa rotilta. Elikkä joo, nukkuminen on siellä vaikeutena. Kohtahan ne tuo siihen tytön viereen varmastikin. Alkaa olla sen verran paljon jo kello. Joten huonolla mäihällä nukahat juuri silleen pari minuuttia ennen kuin
tuovat sitten siihen ja herättävät. Mutta joo, tämä näyttää nyt... Hei! Voidaan kutsua joku. Yes. Elikkä tämä on bossiovi. Ja me voidaan kutsua kaveri tänne. Nyt nähdään bossitaistelu. Toivotaan, että pysyn hengissä. Tule, tule. Yes. Sanotaan sille, että moro. Hello. Ja hän kumartaa. Hyvä plääni. Let's do this, bossi. No niin, puoli voittaa. En kuullut ensimmäisen askeleen tässä bossissa. Vielä kun saatiin tuon koiran pois, niin sitten homma on niinku ok. Jee! No niin, siinähän se oli se avain. Humanityä ja homework bonea lahjaksi. Tuo on tuo... Minkä takia tuo Fogdori ei hävin? Helvetti. Vähän myöhässä. Elikkä tuo bossin tekee legendaariseksi se, että harva odottaa bossia, tuo on vähän kummallisessa paikassa tuo bossi. Ja yleisemmin ensimmäistä kertaa, kun se tulee tähän bossiin, niin sulle käy niin, että se tulee tästä ovesta, tajuat, että voi vittu tuo bossi. Kaksi koiraa hyökkää sinut jos Stunlockissa, sitten tulee tuo Capradimon tuohon perään ja pum pum. Lyö tuolla massiivisella hommalla, sinut lukossa siinä ja ne koirat järsii sinut viimeistään kuolleeksi, kun kuollut jo sinne ensimmäisen Capradimonin lyönti. Ja kaikki on sille, että voi vittu. Nyt tässä oli erona se, että mie tiesin etukäteen, että se bossi on tulossa, oli kaveri. Plus, että mä olin täällä niin myöhässä vaihetta peliä, että oma leveli oli jo niin ylhäällä, että senkään puolesta ei ole mitään ongelmaa. Mutta muistan kyllä ensimmäistä kertaa, kun pelasin ja taisin kuolla käytännössä juuri noin, miten kuvailin, ja melkein, no todella moni on kuollut juuri tuolla lailla. Koirat hyökkää kimppuun ja sen jälkeen on kaikki muutkin kimpussa. Key to depths. Nyt käytettiin sitä ja oi helvetti. Kuten näette, niin joo, kyllä paikkarelle kannattaa tulla. Täällä on mukava, me on lämmittänyt. Jos tulikin mieleen, että mä katsoin, että voisi laittaa puita vielä vähän lisää. Kohta takas. Joo. Täällä takas. Siellä oli jo melkein 300 astetta lämpötila. Nyt ainakin huomenna on lämmin talo, jos ei muuta. Nonniin, depthsit on avattu ja heti tuli kepistä takaraivoon. Lähdetäänpä etsimään aarteita. Elikkä 17 000 sielua. No se on yksi leveli, mutta kuten sanoin, niin se 20 000 sielua olisi mukava saada. Sillä voisi ostaa ankkuretta sen avaimen sinne metsän syvempään kolkkaan. Andrehan on seppä. Tuolla näkyy tommonen hullu kokki. Siellä se on työn touhussa. Se on tavallaan tämän alueen minibossi. Se on vanginnut tänne muistaakseni jonkun tyypin, jonka se aikoo tehdä ruuaksi. Joka ei ole ystävällistä. Tavoitteena olisi pysäyttää hullu kokki ja vapauttaa se.
vapauttaa sitten se tyyppi, joka on vankina täällä jossain. Aluksi otetaan täältä nämä pikkuukkelit pois tieltä. Jaa. Näitä ei saa rikki, näitä pöytiä ilmeisesti saapas. En meinannut saapasta niin kuin jälkineenä, vaan ihan muuten vaan. Tulepa tänne. Se pirulainen on tuossa portaissa, eikä hän osu kunnon. Ja nyt kokki. Onko sulla nää koiria apuri? On yksi. Tulepa tänne, koira. Koira! Oi piru. Tulee kokki. Kokki on pysäytetty ja se taitaa olla uniikki hirviö. Joo, kaikki on pakko särkeä, että saa enemmän tilaa rollailla. Be wary of curses. Hei. Mitä? Näettekö samanko mie? Joo, siis... Tuonne ei kannata ehkä välttämättä rollata. Sinne tippuu nimittäin helvetin syvälle. Tämä ei ollut mimikki. Uularts Ember. Ai että, mitä se meinaa. Tuon emberin kun antaa Antrelle, niin se pystyy leveloimaan normaali aseita muistaakseni. Plus 15 jopa, koska nyt se raja on plus 5. Elikkä esimerkiksi Schweihander, mitä käytin alkupuolella tätä rania, niin pystyn jatkamaan ohi sen plus 5 tason. Joo, en halua tippua siihen random kuoppaan, se näytti vähän epäilyttävältä, tai vähän kuin aika paljon. Nyt on paha paikka, käsittääkseni takana nekin on koira. Meni suuntavaistus sekaasi. Joka ei ole hyvää täällä viemärissä. Tuo target lock kamera saattaa tässä paikoissa, missä katsoo alhaan, niin... No joo, mien. Tai no toki tiedän kyllä, että... Mikä ääni tuo on? Ei! Daniel hyökkäs minun pelliä ja mulla on 20 000 sielu. Voi perse. Niin voin kyllä kuvitella sen siltä kannalta, että on todella rajatut nuo nukkumisasennot ollut. Hello Daniel, mikäs juttu? Mikä juttu? Jätkä rollailee, sulla on double-handed Schweihander. Daniel on kova jätkä. Hei, mitä helvettiä? Vähän niinkö tökkäsi. Ei ehkä ollut. Yhtäkkiä se teleporttasi minun taakse ja teki backstabin. Makes fucking sense. Mutta joo. Siis tämä oli viimeisin bonfire, missä olin nukkunut. Mulla olisi ollut se 20 000 sielua varmaankin. Mitä nytten? Oliko siellä Depthseissä yhtään uutta bonfirea? Nyt menee jo hankalaksi yrittää muistaa, että mistä helvetistä. Mikä on lähin bonfire, mistä pääsen sen Depthseen? Firelink Shrine. Käytännössä. Oi piru, kun sieltä ei tullut saatoa vielä bonfire. Sinne on pakko mennä, kun muuten me unohan ne 20 000 sielua. Mutta joo, Firelink Shrine se on. Se on tuota... Noin ja noin.
Sipuliritaari on vieläkin täällä. Syystä tai kolmannesta. Mutta mahalan nukkuminen ei ole itselle ollut lapsuuden jälkeen asentomi täysin käyttänyt. Mulla ei selkä yksinkertaisesti kestä sitä. Alaselkä alkaa huutaa hoosiannaa ihan niinku puoli tuntia jo hyvä. Jos pystyn kestämään ilman, että alkaa käymään alaselkä. Joten en ehkä siinä mielessä tiedä sitä. Mulla enemmän olisi. Tuntuisi se, ettei pystyisi nukkua selällään, kun nukkuu selällään käytännössä koko ajan. Elikkä nyt me ollaan täällä Wyrmling Shrineissa ja onneksi tulin käymään avaamassa tämän, koska tämä nyt tuntuu ylivoimaisesti nopeammalta tieltä päästä takaisin tuonne paikkaan. Mutta ei tämäkään nopea tie ole, koska tuli just mieleen, että tässähän pitää niinkö niittää aika paljon porukkaa tästä välistä. Niinkö siekin siinä. Pöhkö. Ja tämä vie meidät tähän, joo. Kyllä. No joo, nyt pystyn välttämään kokonaan tuon aiemmin alueen ja pääsemään suoraan tänne. Ne sieluthan pitäisi olla nyt tän kohtuu lähellä. Täällä varsinaisesti niin mennyt oikein mihinkään. Joo, tämä on sielujen hakureissu. Tietenkin toivoisin, että löytäisi tältäkin alueelta sitten. Mä tuomitin 2 energiaa, kun mä vaan kävelin sen päälle. Teillä on tulta! Te olette vaarallisia. Teitä on yllättävän paljon. Ongelmia voi tulla, jos pääsette joukolla kimppuun. Hieno rollaus. Mikä helvetti tuolla on? Kato, joku tyyppi on piilossa. Joku iso... Mitä? Onko tuo niinku se kokki? Käytännössä. Näyttää toiselta kokilta. Joo, sillä on esiliina ja sama jättimäinen miekka. No mikäs siinä? Se taisi olla tuo alempi taso, missä kuolin Danielia vastaan. Elikkä... Mitähän efektejä nämä koirat aiheuttaa, jos aiheuttaa? Retrieval, thank you. Se kokki on täällä odottelemassa. Kyllä vain. Mä tiedän, että sä oot siellä ylhäällä. Tuleekohan se tänne alas mahdollisesti? Noin, ja tuolla nurkassa vielä ukkeli. Hei! Joo, selällään myös. Kyljellään on maattu Tovi. Tuo Nemo on aivan pöljäke. Tuolla se niinkö raapii tuota pikkueteisen ovea. Kuvittelet, että se aukeaa raapimisella. En muuten Elina laittanut kissoja eilenkään tuonne omalle puolelle, ne on ollut tällä vapaana, mutta ainakaan minun kuulon mukaan olet tulleet rapimaan oveen. Ovat olleet vain tyytyväisiä, kun ovat saaneet elellä tänne. Tämä kuoppa ei vissiin ollut sitten ratkaisu, koska nyt kun olen kiertänyt nämä reunat, niin ainakaan vielä näkynyt mitään paikkaa, mihin voisin mennä. En mä näe täällä mitään. Tuossa on tuo sortunut paikka. Eikö mitään? Ai, siitä pysty kävelemään ylös. Se ei näyttänyt yhtään semmoiselta, mistä olisi ylös päässyt astelemaan. Need rolling, yes. Elikkä... Elikkä tuo tyyppi on elossa. Ja tuo rolling-juttu on hyvä vinkki, jos sitä ei tietäisi.
Elikkä jokuhan saattaa ajatella, että hei, me palaan lyömään tuonne, että mä saan vapautettua. Ja jos ei lyö tuonne, niin siellä tapaa tuon tyyppi, joka on jumissa tuossa. Miten se on saanut itsensä jumiin tuonne, niin se on asia erikseen, mutta rollailet vain tälleen ja hajotat sillä tuosta sen ympärille tämän. Ja kasvain, se on vapaa mies. Päivä. Tuo yksi leijuu ilmassa. Joo, ja tämä on siis tyyppi, jota se piti vankina ja tehdä ruokaa siitä. Ja siis, mitä vielä? Ne pitää puhua tarpeeksi monta kertaa, että ne on käyttänyt kaikki puhevarastonsa. Sitten kyllä on puhunut tarpeeksi, niin ne vankit varmaan muuttaa Wireling Shrinein asumaan. Niin trolling ja imminent trolling, hyviä vinkkejä. Ettei mene vahingossa nuijimaan sitä kuoli. What? Hei! Toinen vihainen kokki. Mistäs nyö tulit? Tai no, mähän... säkki. Mehän käytännössä tiedetään, että se seisoskeli siellä ylhäällä. Te tuli tuolta ylhäältä, jos se seisoo varmaan tuolla jossain. Hyvä, ettei tippunut niska. Ja nyt on menty minusta jo niin pitkälle, että... Olisiko bonfire mitään? Häh? Olisiko se paikallansa? Olis tietenkin. Olisiko tämän oven takana bonfire? Olen mennyt aivan liian kauas ilman bonfire. Bonfire. Uits! Jeesus, säikähin! Mitä tapahtuu? Mikä helvetti? Selvä. Hii, mistä sä tulit? Nyt alkaa tulleen iskuja niskaan. Be wary of head. Siis se tippui tuolta ylhäältä minun niskaan. Tämä liikkuuko tää ei tervasa täällä? Pitäisikö tässä niinkö... Minusta minä jopa katsoin ylös. Pitäisikö minun nähdä tuolla jotenkin, että siellä ylhäällä on jotain tippuvia öklömönkeisiä, koska tuota en kyllä nähnyt. Kunnes se oli niskassa. Nyt kun tuijottelee ylös, niin... No nuo mie näin. Noita en voida näkemättä. Niitä on paljon. Kun on armeija. Armeija itse asiassa. Boom. Mutta eikä siinä, jos ne... Tulee tuolleen itsestään alas tuolta... Ennen kuin on minun niskassa. Niin... on minkäänlainen. Tuo saattaa olla jotain myrkkyä. Alkaisin epäilemään. Oho, mulla on soft noita hymäänetä ja 3 jo tullut. En muista mistä niillä tulee, mutta hyvä että on tullut. No. Jostain syystä en saa targettia tähän lähimpään, niin jätkään. Näin hitaasti, mutta varmasti, niin ei tuu niskaan nuo möröt. Siinä. Onko enää yhtään? Tuo on puhasta. Ja ukkeli. Pysähyit ilmaan nätistä. Oh, master key. Tuolla. Onko tuo bonfire? Onhan se. Miksi täällä on kuoltu tähän bonfire ympärille? Tää helvetti. Epiikke. Olisikohan tämä vielä bonfire, mihin voi teleportata? Kaikkiin bonfireihin ei pysty teleporttaamaan. Toivottavasti tähän voi.
Hidden path ahead. Yes. Ei ollut siinä. Entä siellä? Eikä siellä. Entä täällä? No ei oo missään. Huijasivat ryökäleet, penteleet. Yksi juttu, mikä tässä kiinnostaisi, on sitä... Miksi porukka on kuollut tähän bonfire-huoneeseen? Niin se on kuollut tuonne. Aina vaan lähtenyt tästä, että... Tavallaan, että missä kohtaa olivat viimeksi hengissä. Okei, ne on kuollut tuohon. Mikähän tämänkin tappoi, katsotaan. Se hyökkäs jonkun heti tuossa ja kuoli. Kuoliko se tähän jätkään? No eikä se voi kuolla tähän jätkään. Vai tippuuko sen niskaan tuommoinen mörk? Need miscreant. Jees. No, nyt meillä on bonfire. Hei, hetkinen muuten. Kattokaa mun sieluja, 22 000. Mä voisin tietenkin niitä säilyttää sitä Andrea varten, mutta pystynkö teleporttaamaan Andrelle suoraan täältä? Elikkä se olisi... Jaa, ei se auta, kun lähtee nukkuun, nyt jaksaa aamulla taas työhommia. No ei muuta kuin hyvää yötä. Joo, yksikään näistä ei ole tuota se bonfire, joka olisi Antren vieressä käsittääkseni. Joo, ei, eikä tuokaan. Antren viereen ei ole bonfirea, eli ehkä me kuitenkin käytän level upin tässä, että turhaan menetä kannakkaan 20 000 sielua. Vitality olisi mukava saa 20. Enduransea kans vois nätti saa lisää. Miks? Mitä herät? Voisin kintlatakin, mutta miksi? En tiedä, onko tämä edes lähellä bossia. Toivotaan, että on. Tullapa tänne. Ihme riehuja. Tutkitaanpas lisää. Täällä kuuluu vesiputouksen ääni ainakin. Vesiputous. Pitää vaihtaa tuosta tuo... Users in chat. Noin ja noin. Näin se käy. Ei helvetti, mikä määrä rotti. Tää vittu. Rotat aiheuttaa myrkytystilan. Pitäisköhän nuo saa jollain sweeping liikkeellä. Tuo ei oo hyvä. Koska ei tuokaan oo hyvä. Eikä tuokaan oo hyvä. Ei ole ehkä mitään eeppistä. Millä saisin nuo varmuudella huijittua ennen kuin ne myrkyttää minut, mutta jostain syystä ne hakkaa päätänsä seinään, mikä on minun etuni. Nää kaikki on alhaalla. Great Axe. Käsittääkseni aivan hyvä Axe. Se ei ole esimerkiksi Good Axe, vaan se on Great Axe. Täällä on kaikenlaista limaa nuljaskaa pitkin poikin. Wow! Melkein myrkytyy. Enpä odottanut, että boksista tulee rotta. Nyt osaan odottaa sitä. Ja tuo tippu tuonne alas. Ei ole näkynyt mitään muuta reittiä kuin suoraan eteenpäin. Jatketaan tää käytävää pitkin ilmeisesti. Mikä tuolla eessä oli? Ai rottialissa. Katoin, että mikään helvetti. Ei. Tulkaa tänne. Tää näyttää semmoista paikalta, että
ansa perkele, kun tuolla takanakin on avonainen aukko. What? 3 kaikki yhdellä iskulla. Sewer Chamber Key. Kattokaa tuota rottaa, joka on tuossa toisella puolella. Se on pretty huge. Ilmeisesti se pitäisi haastaa. Wow. Elikkä tuosta päästään alas. Hei. Something is afoot. Soul of a nameless soldier. Jotenkin niinku ihan luotto mennyt kokonaan tähän paikkaan. Fogdor. Ei voi olla bossi. Voiko olla bossi? Bossi. Mitä tapahtuu? Ei näe mitään. Hyvä. Valkoisia rottia. Aina vaan paranee. Homma paranee. Mikä ero on valkoisella rotalla ja muilla edellisillä rotilla? Kuulen jotain taikomisen ääniä. Ahaa. Ahaa! Saakeli. Ahaa, nyt on ongelmia, nyt on ongelmia. Ja poisoned vielä. Nyt on todella paha ongelma. Pystyykö ampumaan tän? Oo, pystyy. Se tekee stunlockin ja muuta aiheuttaa mulle poisonia. Eihän tämä ole yhtään hyvä yhdistelmä. Saakeli, one hitistä tuokin kuoli, mutta olipa käy huonosti. Tarvitsisi olettaa taas, että täällä on joka helvetin paikassa uusi rotta. Treasure ahead. Jep. Nyt täytyy muistaa se, että mulla on 7 estusta enää ja mulla on poison vielä toviin. No nuo on vissiin unikkeja hirveitä nuo mageit, mikä äsken tapoin. Lisää rottia. Hei, näyttää rikkoutuva laatikko. Kaikki pitää ajattaa. Se olko. Hei, Nemi! Nemi yritti puttaa pyykkää tuon. Nemi on sekaasi. Täällä on aivan liikaa näitä risteäviä polkuja. Miksi tuo pakittaa torottaa? Jaa. Voisin olla jo noin paljon vaikuttanut. Täällä oli käytännössä myrkyt. Kyyn kuollut. Sulla oli joku juoni kyllä. Elikkä sivulla näkyykö mitään? Ja mua soul item. Mikäs tämä paikka? Ahaa! No niin, nyt me ollaan tässä ison rotan luona. Mulla ei mitään hajua kuinka kova jätkä toi iso rotta on, mutta luultavasti se on uniikki hirviö. Ei! Oi saatana! On pahasti jumissa täällä. En oo pystynyt rollaamaan tai tekemään oikein mitään. Huhhuh. Tuo taistelu meni kyllä ala-arvoisen surkeasti, mutta jollain ihme logiikalla se onnistuttiin selviämään. Nyt on pakko vettää estusta. Elikkäs.
Tästä voisi ilmeisesti vaan liukua alas. Mutta eikö tällä puolella ole mitään tyyliin, että avaa tästä joku portti, joku kytkin. Joku palkinto tuosta ison koljotin tappamisesta. Tuolla on joku ovi. Mutta. Mulla on tämä layoutti kyllä pahasti sotkussa tästä paikasta, että mikä on niinkö missäkin nytten. Kannattaako minun mennä tuosta tuota liukumäkeä alas vai mahdollisesti jatkaa tänne? Tässäkin joku kuoppa. Mikä helvetin kuoppa tuo? Nyt ei voi kyllä sanoa muuta kuin, että on niinkö todella vittumainen paikka. Ja miksi täällä on näin paljon kuolleita tyyppejä? Miksi? Tuolla on rotta. Edessämme on kuolleita rottia. Niitä mun tämä paikka. Ne vain eri suunnalta taas takaisin. Eikä jonkin asteen rundi tehtiin nyt, niin täällä puolella me ei olla käyty. Tuolla käytävällä ei oo ilmeisesti mitään. Tuossa näyttää olevan kuoppa. Tule tänne rotta. Vittu, mä niinku hankala hypätä tuonne, kun rotta on vastassa. No niin, pakko se olisi hypätä. En pysty lyömään tästä muuta. En halua tippua tuonne, ennen kuin tiedän mitä täällä on. Ei helvetti. Tämä on yhtä sotkua tämä. Missä on mitäkin? Minkä mitään? Nyt alkaa olla semmonen, että ei katsota sen kummemmin, mihin mennään. Mennään johonkin ja toivottavasti löydätte joku uusi alue. Alan olen sitä mieltä, että vois ehkä liukua tämän mäen alas. Mitä on odotettavissa, jos liuutaan tämä alas? Okei. Tiedän näitä jonkun verran. Nuo käsittääkseni hajottaa armorin aivan täysin, jos on tuossa höyryissä. Tai jotain vastaavaa. Vai aiheuttaako ne kursen jotain pirullista. Jotain sen tyylistä. Jostain ihmeestä tuli rottakin, useampi. En tiedä, kutsuko joku tänne paikalle, kun niitä nyt peltää tuolta joka puolelta. Katossa ei näy mitään. Olen aika vainoharhainen tämän paikan suhteen. Jos se ei ole käynyt ilmi. Pidempäät. Rating 1. En jaksa uskoa. No, se näytti siltä, että se olisi voinut. Mikä? Mikä helvetti? Mikä tuo on? Tuo juttu tuossa. En näe. Voinko lyödä tämän läpi? Enpä tietenkään. Enpä tietenkään, se olisi ollut ihan helppoa. Tulin tuolta alhaalta.
En välttämättä halua tähän paikkaan enää koskaan. Tämä on niin epäselvä. Mulla on suuntavaisto mennyt niin monta kertaa jo. Hankala sanoa, että meneekö niinku oikeaan suuntaankaan. Mihin suuntaan tässä on menossa? Meneekö se eteenpäin vai takaisinpäin? Tuntuu, että mä risteilee niin pahasti. Mutta nyt ei löytynyt aikoihin mitään. Nyt kuitenkin ilmeisesti ollaan uudella suunnalla. Ainakin löytyy uusi vihollinen. Kerrankin vihollinen. Iso käytävä. Vesiputous. Katossa ei ole mönstereitä. Tänne ei pääse. Tämän täytyy olla salattu seinä. No, siinä on ainakin reitti, mistä pääs ylös. Tuolla on vihollinenkin elossa vielä. Rottakin on elossa. Laitan tämä pois ekana, ettei pakittaa siihen. Useampi rotta on elossa. Mieltä ne osuis minun kirveen tielle. Noin. Esine. Oliko humanity? Kyllä. Ensimmäinen humanity kaikista näistä roteista. Rotista. Wow. Jaa, takaisin tässä isossa luolassa, talossa, huoneessa. Jeesus, mikä kokoinen luola, katedraali. Mikä ikinä tämä onkin, mutta hetkinen. Oliko täällä paikalla mitään tarkoitusta? On täällä jotain tarkoitusta, tämä homma edistyy edelleen. Mulla on soft humanity 3. Jos ne antaisi mulle bonfiren. Toivottavasti ne antaa mulle bonfiren, niin muuttuisin varmaan ihmismuotoon. Ja kintlaisin jopa ehkä. Koska siitä on todella kauan. Bossin täytyy olla lähellä. Mikä sinä olet? Shortcut ahead. Okei. Okay. Hyvin kaikuu täällä. Voisitteko te olla vähän tarkempia, missä se shortcut on ja shortcut mihin? Nyt tuli sellainen vainoharhainen olo, että tää löi jokaista seinää. Shortcut. Täällä on ainakin esine. Heavy crossbow ja heavy boltti. Jos ne antaa tuommoisia esineitä, niin voisi jopa veikata, että täällä on jotain snaipattavaa. Onko täällä esimerkiksi vihollisia kaukaisuudessa, joihin pitäisi mahdollisesti ampua? Mitäs täällä on? Try luring it out. Mikä? Hei. What? Ootapa. Tuo fog door vie tuohon areenalle. Se on bossiareena. En varmana aktivoi bossiareenaa ilman, että mulla olisi bonfire. Se herran tähän siitä on kauan aikaa, olen ollut viimeksi bonfire. Nyt en kyllä niinku... Se oli täällä... Näillä seuduilla, mutta... Olen niin monta mutkaa juossut tässä... Että. Enhän minä löydä tänne bossille takaisin, jos kuolu tulee. Itse asiassa en löydä nytkään paikkaa, mihin pitää mennä. Puhuivat shortcutista. Imminent fatty. Ai niin joo. Meinaa, että tästä ei mahu läpi. Jep. Se on totta. Kylläpä hiljeni yhtäkkiä. Elikkä tuosta... Kävinkö me täällä? En varmastikaan käy. Charmer ahead. Okei. Okay. Vähän näyttää aika rauhallinen paikalla. Mikä tämä on?
ovi. Ah, no tietenkin se on lukossa, miksi sepä ei olisi. Kuinka monta ovea Dark Soulsissa on ollut auki? Missä se on, se Charmer? What have I missed? Voiko se olla täällä, tämän takan? Tai siis, niin, mikä Charmer edelleenkin, että onko mitään Charmeria, vaan oliko se... Oliko se huijausta? Tää ei siis aukea. Ja kerta se ei aukea, niin tässä suunnassa nyt ei minun mielestäni ole mitään. Yksi juttu, mikä jäi katsomatta, niin oli... Elikkä tulin täältä. En käynyt täällä käsittääkseni. Yritetään nyt muistaa, mistä helvetistä me ollaan tunteen, mihin me ollaan menossa. Caster. Kiitos. Mikä tämä on? Please. Mikä paikka tämä on? Hei! Eikö, mitä? No, hei! Bonfire. Elikkä joo. Kyllä. Me voidaan... No en tiedä, kannattaa jotain kindlata, mutta... Me voidaan reversoida. Koska nythän tämä näyttää siltä, että boss run on täysin mahdollinen. Nyt ollaan reversoitu. Kunhan ei vaan tulisi invade. Olisi vielä humanityäkin mukavasti tallella. Elikkä tässä on kuoppa ja siitä voi kiikkua. Ja tästä kun juostaan, niin kuinka monen mutkan takaa se nyt olikaan se bossi? Vihollisethan tänne on tullut takaisin. Tuossakin on tommonen öklömönkäinen. Yksi maassa. Elikkä se oli tota... En nyt muista ulkoa, että missä helvetissä se oli se ovi. Josta päästiin bossia kohti. Jaa. Se taisi olla tuo. Ei tullut humanityä. Toivottavasti muistin oikein ja tämä oli se polku, mistä saadaan. Joo, eli boss run on tuossa. Siinä ei käytännössä ole, kun ehkä pari rotaan tappaa, nekään ei välttämättä ole pakollisia. Mutta nyt kun mun ihmismuoto, niin kiinnostaisi se, että pystyykö tähän tulevaan bossiin hankkimaan kavereita. Senhän takia tässä ollaan ihmisiä. Shortcut ahead. Hui! Siellä on jotain. Nice. Ehdottomasti Bob J. Ja tämähän näyttää vielä olevan... Uhu, Soler! Nice! Nyt pojat lähdetään Sunbron kanssa tappeluun. Otetaan vielä, että Bob J tulee tänne. Ja sitten otetaan vielä Night Soler. Awesome. Let's do this. Yes, Soler on mukana pelissä. Try luring it out. Tuleeko Soler? Come here, Soler, baby. Yes.
Let's go. Meillä on kaksi apuria. Heltti on täysillä ja meillä on alligaattoribossi näköjään. Snake. Tai ei. Se on helvetin oudon muotoinen. Sanoppa tosta nyt mikä sammakko tuo. Gaping Dragon. Se on juurikin se. Osuu ryökäle minuun. Oh, Dragon King Great Axe. Sieltä lähti pois tuota. Häntä lähti irti. Mihin se lähti? Mihin se lähti? Tuolla se on. Ui! Bob J, Bob J. Wow, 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 nyt tulee niskaan. Tai just. Kumpi tässä on pää? Gaping Dragon taitaa olla kuollut. Yeah! Light on key. Solerille jäi aivan järkyttävän vähän energiaa. Hyvää työtä, kamut. Olipa hauska, että saatiin Soler ja Bob J teki kaikkensa. Hyvää taistelu oli. Standard helmi, hard letteriä. Se oli hyvä tappelu. Kaikin puoli. Mitäs täällä? Liar ahead. Try jumping off. En. Todellakin kutsuvia ovia tuolla toisella puolella. Mutta en taida lähteä niitä kohti. Ah, we all did it. Yeah. Elikkäs. Onko tämä esimerkiksi ovi, joka on nyt auki? Ja tämä ei se ole ovi. Iso areena, pitääkö tämä nyt tutkia seinustat, että onko täällä jotain paikkaa, mihin mennä? Vai mennä tässä käveltäis? Pitääkö tässä mennä samaa polkua takaisin, mistä tultiin? Mutta katsokaa mun sieluja. Niitä on ikävä kanniskella mukana. Sanon minä. Liikaa sieluja kannettavaksi messissä. Täältähän sitä tultiin, vaan haluan uskoa nyt, että tämä ovi aukeaa. Kyllä. Olipa hyvin muuttu värimaailma. Todella hienosti. Joo. Imminent sorrow. Be wary of despair. Kukaan ei tykkää Blighttownista. Mutta.
Ehkä itseäni ihmetyttää se, että miksi olisin menossa takas Blighttown, niin sehän on menty läpi jo. Vai onko tämä jotain uutta ja ihmeellistä? Ei vaan löydy nappia, jolla pystyisi liukumaan. Try lying in ambush. Mitä try lying? Who tries? What? Onko täällä vihollisia? Mitä nämä on nämä valvet? Tuolla on joku. Vihulainen. Ei piru. Ei mukaan osunut tuo yksi lyönti. Ja nyt ollaan Blighttownissa. Eikä siinä niinku... sen kummempaa, että... täällähän me ollaan oltu ennenkin. Mutta tämä on kyllä... nyt niinku poikkeava lähestymistapa. Tai reitti. Parempi tuu häntä nämä, niin ne menee kahdella iskulla juuri. Ah, dunkbaita tippuu todella korkealla prosentilla. On vähän mietityttää tämä, että tässä voi olla riskinä invade-hommat. Hei, mitä ei kuulu? Kuvittelin, että kuulisit yhteen isku, mutta et sittenkään. Mikä suunta tämä on ja Blighttownin tämmönen osa? Kiinnostaa kovasti. Ah, ei helvetti, älä sano! Vittu. Hoho. Tähän vaiheeseen elämääni, niin tuo kurse olisi katastrofi. Menkää alas. Pysykää sen. Oisko bonfire ehkä mitään? Missä helvetissä mä oon? This is no Blighttown like I've ever seen. Tuolla! Onneksi kuulin sinut. Tuo on hyvä katsella maisemia, kun mä pomppii jotakin monsteria niska. Tämä on siis aivan eri puoli Blighttownia ilmeisesti. Ja tuossa on tikkaat. No tikkaat, me nyt kyllä voidaan mennä. Se meinaa, että me päästään myös takaisin ylös. Mennään tikkaat. Mä tikkaat joskus täällä Blighttownissa todella vaikea löytää. Sekoittuu kaikkiin näihin muihin risuihjauksiin, mitä täällä joka helvetin paikassa on. Soul itemia löytyy edelleenkin. Helvettikon kapea väylä. Tossa oli taas tikkaat näköjään. Halusin avata sinut sieltä, koska näin, että olit siellä. Kuulit. Tämä on joku täysin eri reitti tulla tänne Blighttowniin. En ymmärrä. Jotenkin tuntuu, että täällä olisi varmaan ollut jo bonfire, jonka mä olen ilmeisesti vain missannut. Ei vittu. Mistä teet oikein sikiä? Akron niitä... ei saa. Täällä se on tämä hund, jolla on liekinheitin korvassa. Tai suussa. Todella vittumainen buffe. Otetaanpa helttiä.
ruka kuolee jossakin tietämättäni. Ei, nyt on ongelmia. Ei saatana! Nuo kurse dartit on paha ongelma. Vitu vittu jakee. Huhhuh. Et vaan yksinkertaisesti niinkö kaipaa noita kurse dartteja tähän vaiheeseen. Yritän vain epätoivoisesti löytää bonfirea ehkä. Pikkuhiljaa alkaa tuntua siltä, että pitää vaan teleportata bonfirelle. Tää me täällä seikkaan. Koko ajan tippuu porukkaa kuolemiinsa. En ymmärrä. Juuri tällä hetkellä en enää edes näe mitään paikkaa, mihin voisin mennä. Tuolta tulee darttia. Immaan suotanasti. En näe ladderia. Niin kauan kuin en näe ladderia, niin mennään sitten tippumalla alas. Mikä monsteri tuolla? Aha. Tuo kikkuu johonkin. Onko se niinkö... Tietääkö se reitin tänne? Tuossa on ainakin tikkaat. Jaa, tämä tulee takaisin. Nice. Kauan on tässä sätkinyt hengissä. Mikäs tää on? Soul of Broad Knight. Se on varmaan ainakin 5 000 arvoinen itse asiassa. Kaikki Knightin soulit on aika arvokkaat. Saatana! Enpä nähnyt sinua. Näytit ihan puulla. Huh. Be wary of liar, okei. Okay. Pysy siinä. Boom. Ja... Be wary of back. Okei. Okay. Eagle shield. Kuulostaa aika hauskalta. Tuolla on... Vaikka ja mitä. Be wary of left on edelleenkin vinkki. Myö haluaisin löytää paikan, mistä dropata alemmalle tasolle. Tai jos ei dropata, niin tikkaat. En näe semmoista. Se harmittaa vietävästi. Ei. Piikkejä. Niin pirusti piikkejä. Onko tällä tehtävä? Ei. Pistää miettiä, että mistä helvetistä mä tulin tänne. Onko tossa joku taso, mihin voi tippua? Climb up. Wow, siitä olisi voinut rollata alas. Täällä on todella paljon ruumiita tästä syystä. Miksi? Oletko sinä syyllisiä?
Mikä? Nyt. Se oli jahtaansa tilassa tommonen iso ukkeli. Ei! Perkele! Enpä huomannut. Saatana, kun oli iso monsteri suoraan edes. Tuo tyyppi. Miten voin olla huomaamatta tuon tyypin? Näköjään voin. Joo, en mene sitä haastamaan. Tuli turpiin nopeasti. Tää mennään aivan hulluksi. Traverse the white light. Fog door. Mikäs se shut on tappanut? Kai me traversoidaan tämä. Boom. Ollaan jossain uudella alueella. Ilmeisesti kai taas. Vai mitä helvettiä? No. Tikkaat, jotka vievät meidät minne vaan. Minne me ollaan menossa. Aina vaan alemmas. Olisiko bonfire mitään? Häh? Bonfire olisi. Kelpais. Pistetäänkö yksi sellainen? Mitä siinä lukee? Lukee, että poison. Kiva. Ihmettä, että kärpäset tullut kimppuun. Siinä melkein kävelin alas. Ei saatana! Nyt ollaan liian ahtaassa paikassa. On tulta perseessä. Pakko hypätä alas, koska saatana melkein kuolin tuohon pudotukseen. No joopa joo. Kylläpä teitä nyt riittää. Tai eipä teissä mitään hätää, mutta kärpäset vituttaa minua. Nämä juuri. Koska kärpäset aiheuttaa poisonin. Bonfire. Kiitos. Let's käytetään level upi. Voinko me varpata? Nää onkin kauempaa paikkaa. Firing Shrine. Me halutaan Antrinen tykö. Käytetään aluksi yksi level up. Sitten meillä olisi 20 000 sielua. Noin. Accept. Ja sitten voitais käytännössä... Niin joo. Me voitais vapata Antren tykkö, joka... Hitto, mikä on lähin paikka Antre? Se on varmaan Wyrling Shrine edelleenkin. Koska Wyrlingistä me pystytään suoraan sitten teleporttamaan kävelemään. Niin kuin näin ikäänsä.
Joka helvetin paljon porukkaa täällä on nykyään. Kuka tämä? Hello. What are you up to? Näillä on joku plääni. Se iso matonen nukkuu ilmeisesti, kun kuorsaus kuuluu. Muutenkin vois käydä jopa siellä. Ja ne minukkuu tämän takan. Niin vois palata sinne ensimmäiselle alueelle ja haastaa sen yhden mörköläisen. Jolta saa Titanite Slabin. Jolla pystyy plus 15 päivittämään aseen. Kaksikin näyttää olevan näitä softi humanitea. Eli homman nimi oli siis, että me ollaan kävelemässä Antren tykö. Antrella on semmoinen 20 tonnia maksava itemi, joka avaa metsässä oven. Sitä ei saa millään mulla auki, tietääkseni kuin tällä. Ai niin, me voidaan viedä tälle myös uusi emperi. Mehän annetaan sille kyllä large ember. Oliko meillä muita embereitä? Katsotaanpa mitä me voidaan nyt tehdä. Reinforce jotain kamaa, elikkä me ei olla löydetty yhtään twinklingiä lisää. Edelleen kaksi puuttuu, että saatais tuota nykyasetta päivitettyä. Grasscrest shieldi. Mitä se vahtuu, jos sitä päivitetään? Siinä nousee niinkö damage, koska kuka helvetti käyttää damagea? Lyön siis shieldillä. Voimme silti päivittää sitä. Maksaa Titanite Shardia, jotka ei maksa käytännössä mitään, niin miksei päivitettä? Siihen tulee lisää stabilityä. Sitä haittaa kauan. Noin. Stabiliti nousi parilla pojolla. Ja nyt mennään ostamaan se esine, minkä takia me tultiinkin tänne. Elikkä Crest of Artorias. Crests open sealed door in heart of forest. Katsotaanpa. Open the door. Grave of Sir Artorias. Siellä on kaiken maailman hirmulaisia asustelee siellä. Jep. Kukaan ei halua, että me oltais hollouta. Tällä hetkellä ollaan siis ihmismuodossa. Sama käy avaamassa se ovi, sehän on tässä vieressä käytännössä. Sitten tulee hyvä keissi. Päästään haastamaan pari kukkapurkkia. Siinä on ensimmäinen kasvi. Tämä on kyllä todella hienon näköinen paikka, tämä Dark Root Garden. From Softwaren ukot osaa kyllä tehdä näitä erilaisia miljöitä. Ihan pikaisesti yritän miettiä kaikkea, mitä voisin tehdä tällä hetkellä, niin miljoona asiaa. Siellä täällä Dark Root Gardenissa on se paikka, missä se on se hytra, kun se on, joka on siellä järvessä, ammuskelee vettä. Ja siinäkin on semmonen bossi, jonka voisi haastaa. En ole ikinä pelannut lisääreitä tässä pelissä, ja nehän sisältyy tähän Remastered Editioniin. Kaikki lisäärit, niin siellä on kuulemma jotain todella hankalia bossia. Tietenkään kannata vielä näillä eväillä varmaan sinne mennä. Voisin ottaa tästä tämän bonfiren, että itse asiassa en tiedä, onko edes omaa bonfirea tällä, minkä tulen avaamaan tämän oven tästä nytten. Käytetään se. 20 tonnia piti maksaa tästä, että saa yksi ovi auki. Boom, nyt se on auki.
Ja... jee, saatiin lisää metsää. Ja tämä paikka... on varmaan hauska paikka. Täällä näkyy helvetisti bloodsteinejä. Kaikki tulee tänne ja kuolee. Siinä tulee kukkeli, joka fatrollaa jostain syystä. Mitä helvettiä fatrollee? Se on niinku ihmispelaaja käytössä. Jotenkin tuntuisi, että ehkä... kuulupa siitä iso ääni. Tuolla se iso ukkeli. Hei! Ja moro! Wow! No no. Dark Spirit DJ has invaded. Tai joku DJJ. Mä en halunnut olla tämmönen invadettava tyyppi. Mä halusin vain elää, mutta ne tuli ja alkoi vittuilemaan. Missähän se DJ on? DJJ. En liiku mihinkään helvetti. Tule tänne. Kuolen tähän kohtaan, niin ainakin sielut jää lähelle. Bonfire on tuossa vieressä. Helvetin hyvä, että kävin siinä bonfirella istumassa. Mistä suunnasta se DJ tulisi jostain? I'm waiting. A DJ. Se on luovutti. Voi paska. Ehkä tämä on joku valtava alue ja se sattui syntymään johonkin toiseen päähän. Dark Spirit Pepsi-Cola has invaded. Mitä helvettiä? Voiko kaksi invadella yhtä aikaa? Onko ne nuita? Mikä vittu? What is your battle plan? Tässä ei ole mitään järkeä. Miksi mulla on kaksi invaderia yhtä aikaa? Ei vittu. Nothing in here makes any kind of sense. Kutsutaan vittu tämä fantomi. Homma vain niinku paisuu järjettömyydessään. Mulla on kaksi invaderia, nyt me kutsunkin jonkun kaveri. Mulla on 8 estusfläskiä. Igor! Tule tänne. Are you a friendly man? Wow, bebe! Mitä helvettiä nää teet? Ei! Mitä? Mitä? Tällä jätkällä on joku juttu. Et perkele pakene. Tämä koko helvetin mettä on täynnä random vihulaisia. Hei! Hei! Huono paikka juoda.
Vähän ihmetyttää tämä, mitä kaikkea tässä on tapahtunut. Sieluja on tullut aivan helvetisti suhteessa tähän aikaan. Hei! Täällä on joku hieno esine. Eastern Armor. Voiko pystyis puhumaan noille kanssapelaajille? Kysyisin siltä, että... Joo. Missä on bossi tai jotain? Okei, okay. Jotain hyvä jäi sieltä. Ehkä tämä mies tietää, mihin pitää mennä. Aa, tuolla. Mökki. Let's do it, man. I cannot enter, koska meillä on joku mukana. Okei. Okay. Mitäs siellä? Stone kamaa. Hehe. Näkyykö tuolla kaukaisuudessa Fog Door? Try jumping. Be wary of tears. Okay. Juodaan estusta ja avataan ovi. Katsotaan mitä tuleman pitää. Aika iso miekka.
Hello. Buffe. Suoja meni. Oo, tuplalyönti. Problems ahead. Tarvitaan full health. Tuplalyönti. Nyt on ongelmia. Pakko päästä pakoon. Almost died. Huh. No Wuffe sai jonkun kohtauksen, perkele. Täytyy päästä sen sisään. Yksi lyönti. Jes, loistavaa työtä, Igor. Woo. Art of Abyss Walking Trophy. Soul of Sif, Covenant of Arthur ja Humanity Omer Bonesa Lightmerella. Vaikka helvettiä tuli. Loistavaa. Mikä esine on? Art of... Mikä se oli? Art of Abyss Walk. En tiedä mihin se kuuluu. Uusi rinkit tuli. Onko Homewarponit täällä pikakäytössä? Ei ole. Mulla on 72 000 sielua. Homewar, missä olet? En tiedä onko täällä aarteita täällä. Ei varmaan. Jos onkin niin. En halua hukata 72 000 sielua. Joten level up. Saan käyttää 3 leveliä. Hurjaa. Endurancenhan halusin 30. Strengthiä edelleenkin se nostaa. Oho. Jopa 4 nostaa tuo seuraava strength-pätkä. Ehkä meillä on strengthiäkin välissä. Elikkä nyt on Endu. 30 vitality 20. Strengthi hyvä. Ja vieläkö löytäisin Twinklingia, niin saisin tätä Black Knight Halberdia kehitettyä yhä eteenpäin. Mitä Nemo? Kissa sekoilee tuolla ja varmaan joku hämähäkki katossa. Näyttää siltä, että sillä joku unelma. Yrittää nimittäin hypätä kattoon. Joo, mutta tässä paikassa en nyt koe, että olisi mitään sen kummempaa. Nyt kylätäisin kauppia, joka on myös Twinklingin taitena, että voisin kuluttanut rahat siihen. Taitaa olla 8 000 kipalle. Elikkä nyt on tuo koirapossi voitettu. Se kummituspaikka on ainakin paikka, missä en ole käynyt. Sitten jos menisi sinne Spider Queenin tykön, niin sieltä voisin köpötellä sinne puuhun. Ja sitten voisin mennä takaisin sinne alkupaikkaan, sieltä voisin saada sen esineen, me pääsee sen yhden maalauksen sisälle ja voisin mennä siihen maailmaan. Jos menisin Wyrmling Shrine, niin voisin itse asiassa kävellä katakompeihin, missä en ole käynyt. Olisi todella monta paikkaa, mihin voisin mennä. Onneksi tuli tänään käytyä Depthseissä, koska herran tähän en tykkää siitä paikasta.
Jos joku sanoo, että Blight Town on surkea, niin Debson on muista paljon surkeampi. Niin sekaava paikka, mulla ei varmaan puolet esineistä tälläkin kertaa auttamatta. Kaikki näyttää samalta. Mutta tämä Firelink Shrine kiinnostaa nyt oikeastaan sillä, että aika monta tyyppiä, joiden olisi ehkä pitänyt muuttaa jonnekin tänne. Ei ollut näköjään souleja yhtään. Niin, olisiko tänne muuttanut jotain tyyppejä, jotka olisivat jopa Covenantin edustajia, niin sanotusti. Sille kissalle jäi puhumatta. Siellä on joku uusi asukki. Yes. Oh really? But I'm on the fringe. Yeah, I know. I only would. Mä en tiedä, mihin vastasin. Mitä sä sanoit? Kysy uudestaan. I'll be pleased to assist you. Yeah, wonderful. I'm sure that. Nemo. Nemo vaan sekoilettu tuonne kissalle. Pyromancy flame. From the great swamp. Now you're a fully fledged pyromancer. Okay. Mitäpäs me voidaan tehdä? Me voidaan leveloida tätä rahalla. Let's do it. Tonni. No miksei. 2 tonnia. Ehdottomasti 3 tonnia. Miksei. No aivan sama kuluttaa rahaa tähän. Kylläkin tippuu johonkin kiven kolloon, jos me sitä käytetään. No niin, Spider-Man's Flamekin on nyt tänne jollain tasolla, ja mitäs me voidaan tehdä? Ostaa siltä esineitä, mitä omistat. Flash. Jep. I knew that. Ja musta myös istua tässä, että saadaan 10 estustasta. Jep. No niin, se oli oikeastaan todella hyvä sessio. Mentiin useampi bossi läpi. 3 ainakin, jos ei 4:ääkin. Joten ei muuta kuin ensimmäinen suomenkielinen striimi taas kans Dark Soulsista. Toivottavasti joku oli suomalainen ja ymmärsi, mutta eipä siinä. Kiitoksia seurasta ja palataan. Moi!